Mumu, osa 2. Neulaaminen ja kankaan leikkaaminen. Aseta kaava kaksinkertaisen kankaan päälle ja kiinnitä se nuppineuloilla. Työnnä nuppineulan kärki kaavan ja molempien kankaiden läpi ja lopuksi kaikkien läpi takaisin päällipuolelle. Nuppineulan kärjen tulee näkyä, kun se on kiinnitetty kankaaseen ja kaavaan. Kiinnitä mumun kaava korvista, käsistä ja jaloista sekä poskista kiinni kankaaseen. Kun kaikki nuppineulat on kiinnitetty, leikkaa kangas huolellisesti kaavan reunaa pitkin. Avaa sakset kunnolla ja leikkaa kangasta saksien tyviosalla. Samalla kun leikkaat, käännä kangasta ohjaillen siten, että saksien terä kulkee kaavan reunaa tarkasti. Pidä vasemmalla kädellä kiinni kaavan reunasta, kun leikkaat mutkaisia kohtia. Silloin se on helpompaa, koska kaava pysyy helpommin paikoillaan. Kun kangas on leikattu, irrota nuppineulat ja laita ne nuppineulatyynyyn. Lopuksi poista kaava kankaan päältä. Leikkaa erivärisistä huovista silmät, suu, tasku ja nenä. Taita valkoinen huopakangas kaksinkerroin ja kiinnitä se nuppineuloilla. Piirrä siihen pyöreä silmä. Leikkaa tarkasti reunaa pitkin. Poista nuppineula ja käännä tussijälki alaspäin. Tee seuraavaksi tasku. Piirrä ensin ääriviiva tussilla. Ja leikkaa tarkasti viivaa pitkin. Käännä taas tussijälki alaspäin. Aseta tasku paikoilleen ja silmät. Tee seuraavaksi vihreästä kankaasta pienemmät ympyrät silmiä varten. Samalla kun leikkaat ympyrää, pyöritä kangasta, niin saat helpommin ympyrän muotoisen kappaleen. Leikkaa seuraavaksi mumulle nenä. Tee seuraavaksi vaaleanpunaisesta tai punaisesta kankaasta suu. Tee siitä riittävän suuri, jotta hampaat mahtuvat. Lopuksi leikkaa vielä valkoisesta huovasta 2 hammasta. Kun kaikki osat ovat valmiita, irrota toinen keltainen kangas alta pois ja kiinnitä nuppineuloilla irtoosat yksinkertaiseen kankaaseen.